katsomaan uutta videota ja tän vuoden, eli 2024, uutuusjäätelöiden maisteluvideota. Mä oon täällä tänään Danielin kanssa ja hän auttaa mua maistamaan, että mitkä näistä on hyviä ja mitkä huonoja jäätelöitä. Mä olin siellä tavana. Kyllä. Mistä sä oikein loikkasit? No niin, Dansku, mikä se on sun lempijäätelö? Mun mielestä mä tykkään näistä. Eli mehujäistä vai? Ja tästä. Mutta ethän sä olis vielä maistanut tätä. Mä tiedän, että on. Hei, ennen kuin me aletaan maistamaan, niin kommentoi alas, että mikä on sun lempparijäätelö. Ja aloitetaan. Okei, ensimmäisenä meillä on Fazer Jaffa kermajäätelö. Tää on vissiin sit Jaffa keksistä. Oot sä syönyt Jaffa keksei? Mä en kyllä kauheasti tykkää niistä. Mut en mä tykkää. Miks sä otit niin paljon? No miks sä otit noin vähän? Ota kunnolla! Noni! Tää on niinku keksin paloja. Okei, jos sä tykkää Jaffa keksistä, niin tää on todellakin sulle se jäätelö. Mutta kun me ei tykätä Jaffa kekseistä, niin ei myöskään tää jäätelö nyt ollut sit ihan... 3-10! Joo, mä annan tälle ehkä 4/10. Sieltä näkyy, eli meidän seuraava jäätelömme! Paljon. Okei, tuo näyttää ihan sika hyvältä, vai mitä? Tuo on tummaa suklaa, mä inhoan tummaa suklaa. Mä tykkään. Kaikki suklaa on hyvää. Oi! Vitsi, tää on hyvää! 11/10. Mikä on meidän MP tästä? 11/10 mitään. 11/10 mitään. No sit on aika siirtää seuraavaan. Bruh, mitä sä oot tehnyt tälle? Tää on ihan sulanut. En mä en mitään tehnyt. Onko se ollut sun sängyn alla jemmassa? Ei. Sä oot nukkunut tän kaa ootella. Mä oon varmaan tehnyt sille bäkkäri. Onko? Joo, siis, Daniel on käynyt syömässä jo yhden tällaisen tuolta jääkaapista. Eli sä tiedät jo miltä tää maistuu vai mitä? Joo. Onks hyvää? Mä en tykkää noista jäätelöistä, missä on keksiä. Mä tykkään kyllä paarunnon jäätelöstä, mutta toi keksi ei oo hyvä. Onko sun mielestä? Kiitos, kiitos. 8, 9. 9/10. 7. 7/10. Mä annan tälle 5/10. Tää sisäosa on tosi hyvä pärnöjatski, mutta mä en tykkää tosta keksistä. Mun lempparit! Nää on Twister Cosmic Berrylicious Made with Fruit. Eli tää näyttää tältä. Tässä on sinistä, punaista ja mustaa. Mitäköhän marjoja ne sitten on? Ainakin mustikkaa ja vadelmaa. Arvaa, on ihan jäätelössä naama. Bää! Sulla... Tuo! Sun hiukseen meni. Eikä. 20/10. Ai 20/10? Tai 100/10. Mä annan tälle 8/10. Mä annoin enemmän, mä annoin 20. Lähteekö se? Ei lähde. Siis onks mulla nyt siniset hiukset? Ei, vaan punainen, vaan tässä vähän. Näytäks kun Smurfilta? Et edes lähellä. Okei. Mut tässä. No en se haittaa, siinä voi vähän olla. Kyllä tota niin kesällä voi olla vähän tämmöstä väriäkin täällä. Seuraava jäätelö on vain yksi kappale, koska mä oon ihan varma, että Daniel ei tykkää tästä. Ja maistetaan tätä yhdessä. Tää on Fazerin Lakritsi Crunchy. Mä en tykkää lakritsi. Mut nyt sun pitää maistaa. Mä en tykkää bumbu. Mitä kieltä toi oli? Jos joku tunnistaa, mikä kieli toi oli, niin kommentoikaa alas. Tää on tämmönen niinku crunchy tästä päältä. Mä maistan. Maisa. Lopeta! Höpö, höpö. Tää on oikeesti tosi hyvää.
Tää on ihan tällaista rapeata suklaata ja sit sisältä niinku vaniljaa ja ei oo liian lakritsista. Ei oo. Tää on mun lemppari näistä kaikista. Tää on mun lemppari. Mä annan tälle 10/10. Mitä sä annat? 20-10. Ei tommoista numeroa ookaan. Mikä tää domi on? Tää on mun lempiväri. Se sopii mun paitaan. Niin se on mun inhottavin väri. Mun lempiväri on Danielin inhottavin väri. Tääkin on ihan sulanuu. Tykkäätkö sä dominokekseistä? Aika hyvä! Onko? Joo! No nyt on vähän eri ääni kellossa kuin äsken. On! Mitä sä tykkäsit tästä dominojätskistä? 9.5/10. Oliks tää niinku toka lemppari näistä sen mahujan jälkeen? Ja tää on aika iso oikeesti. Eli jos sulla on oikee kova jäätelön himo, niin tää on kyllä niinku se, mikä kannattaa ostaa. Mutta sitten jos on tosi lämmin, niin se kerkee ehkä sulaa. Jos sä oot vaikka rannalla syöt tätä. Eli kannattaa syödä nopeasti. Seuraavana meillä on 3 kaveria Toffee Crunchy. This is gonna be bad. Oot sä varma? Yes. 100% kierrätettävää muovikääreä. Plussat siitä 3 kaverille. Kaikkea pitää opetella maistamaan. Ja sit kun on 7 kertaa maistanut, vai 8 kun se oli, niin sit tietää, että tykkääks jostain vai ei. Mut jos ei oo maistanut, niin ei voi tietää. Missä mä rohkeis? Siis Daniel on oikeesti niin drama queen. Jokaisella videolla se syö jotain herkkuu täällä ja sit se menee niinku ottamaan sen pois. Siis Toffeehan on aivan ihanaa! Se on ihan älyttävä. Eikä ole. Se on tosi paha. Kuule, nyt kun sinäkin olet vanhempi, niin sä tulet rakastamaan Toffeeta. Ennikin. Mä oon kyllä 3 kaverin kaveri, et mun mielestä on kyllä tosi hyvää. 7/10. 0/10! Mä en osaa lukea Pink Lemonade. Ihanaa! Euphoria Pink Lemonade. Ja siinä on vadelman kuva, siinä on sitruunan kuva. Ja kaikenlaisia kuvia. Mitä tää niinku on sitten oikeestaan? Tää on siis Magnumin uutuus. Näyttää aika makeelta. Tää on varmaan tosi makeeta. Maissa mukaan samasta. Kattokaa! Tää on täällä sisälti pinkki. Anna kun mä arvaan, että sä et tykkää tästä jäätellä sen takia, että se on pinkki. 8! Oho, 8/10. Mä annan tälle 8/10 myös. Tää on kyllä niinku oikeesti aika makeeta, mutta on tosi niinku erilainen kiva uutuus. Ties mitä, mä olis laittanut se 10, jos se ei olis ollut pikki. Bruh. Seuraavana meillä on Geisha Fazer Crunchy uutuus. Ja Fazerilla tulee kyllä aina niinku tosi paljon kaikkia uutuusjäätelöitä. Daniel oli kuulemma jo aikaisemmin maistanut tätä, joten nyt te saatte niin kuin minun mielipiteeni tästä. Se oli 5/10. Ei se ollut niin hyvä. Mitä? Tämähän on ihan älyttömän hyvää. Mitä? Siis tämähän on niinku... Siis mulla lähtee tässä ihan tajua, mitä hyvää tää on. Se on 3/10. Siis tää on 10/10. Tää jää tälle. Vielä on. Se on 3 kaveria mutakakku. Tiedätkö mitä on mutakakku? Joo. Se ei oo. Mä lupaan, se ei oo munasta tehty kakku. Nyt se ei uskalla maistaa, että koska se ajattelee, että se on joku mutahiekkakakku. Vaan se on semmonen... Se on vähän niinku suklaakakku. Ja muistatko, kun me käytiin ostamaan näitä tuolta K-Marketista, niin se myyjä sanoi, että tää on ihan sairaan hyvä, että se on syönyt näitä tosi monta. Tää maistuu ihan mutakakulle. Jos sä tykkäät mutakakusta, niin
testaa tätä. Nää on oikeesti tosi hyviä nää kolmen kamerin jäätelöt. Ja ihanaa, että on keksitty taas jotain uutta. Mä annan tälle 8/10. 6/10. Hei, jos te tykkäsitte tästä meidän maisteluvideosta, jälleen kerran, niin laittakaa peukut pystyyn ja kommentoikaa tosissaan alas, että mikä on teidän lemppari jäätelö. Ja muistakaa te laittaa kanava tuolta alta. Ja kiitos Danskulle, että olit mun kanssa maistelemassa täällä. Okei, mä menen takas. Mihin sä menet takas? Aa! Mihin sä menet? Ihanaa! Hei, me nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi! Yeah! Bye.